Joo, huomenta kaikille. Mun nimi on Mikko Kallio, mä oon 35-vuotias. Mä asun täällä Espanjassa Madridissa. Ja mä osallistun täältä käsin etäopiskelijana tuon Sataedun järjestämään asioimistulkkikoulutukseen. Ja tää koulutus kestää kaiken kaikkiaan 14 kuukautta. Ja koulutuksen lopuksi on tällainen kolmiosainen näyttötutkinto Suomessa valvotuissa olosuhteissa. Ja idea tälle kurssille lähti melkein puolivahingossa mun isän ansiosta. Etittiin yhdessä internetistä tietoa kääntäjän tutkinnosta ja sitten sattumalta löytyi linkki tähän Sataedun tulkkikoulutukseen ja otin sen perusteella yhteyttä Ari Tavelliin, Sataedun kouluttajaan, ja hän haastatteli mua Skypen välityksellä ja siitä 2 viikkoa niin olikin jo ensimmäinen tunti. Ja aikataulu on semmonen, että se on 4-7 tätä Espanjan aikaa, eli meillä olisi just sopivasti ennen tämän päivän tuntia aikaa käydä moikkaamassa mun työkavereita tuossa työpaikalla, että tulkaa mukaan. Empecé a trabajar con Sunto hace 6 años. Me gustó mucho la forma de trabajar, la seriedad de los finlandeses, su forma de ser, y después hemos conocido a Mikko, que se ha venido a trabajar con nosotros, y está siendo un placer aprender de sus técnicas y su forma de trabajar. Años, trabajamos juntos en el servicio técnico de Sunto, y desde que ha empezado el curso de Sataedu, su español es mucho mejor, se comunican mucho mejor, y a mí en el futuro me gustaría hacer algo así. Niin, nyt on selvitty tuosta lounaasta, jaksaa taas opiskella ja laitetaan luurit päähän ja logataan tänne Moodleen. Moodle on tää tietopohja, minne opettaja laittaa meille läksyt ja minne me ne palautetaan. Ja sen verran voisin vielä kertoa meidän kurssista. Meitä on tässä kaiken kaikkiaan 15 henkeä mun lisäksi, eli espanjan kielen lisäksi on romanian kieli, persian kieltä, venäjää, englantia, thai-kieltä, aika eksoottisia. Ja tämän tunnin aiheena meillä on poliisi luennoimassa Sastamalan poliisilaitokselta. Kertoo meille lupa-asioista ja oikeustulkkauksesta ja poliisin kokemuksesta tulkkien käytössä. Ja nyt täällä jo opettaja multa kysyykin jotain, täytyy vastata. No niin, nyt on työt tehty ja opiskelut hoidettu tuonne Huittisiin. Ja tässä on vielä hetki aikaa ennen illallista, niin käydään tuossa paikallisella kauppatorilla ostaa vähän hedelmiä. Lähtikää messiin. Joo, haluaisin tässä lopuksi vielä kiittää Sataedua. Tämä on ollut mulle todella hieno juttu, että on saanut olla tällä kurssilla mukana ja mahdollistanut mulle vielä tälleen aikuisella tällaisen pienen alanvaihdon. Conmigo estupendo, nos ha traído grupos de finlandeses para comer, las facilidades unas paellas, se han encantado y los bocadillos. Ja täällä Madridissa tällä hetkellä ollaankin jo siirrytty vapaalle. Mulla on tässä tyypillinen illallinen bocata de calamares kädessä, ja kun mä teen tästä selvää, niin sitten siirrytään vielä tuohon pokeripöytään hetkeksi.